että hyökätä sieltä takahuhtasta tultiin, niin siihen tuli mies sitten ja oli sillä valkoinen nauha käsivarressa ja se sanoo, että mitä te pöhölöilette, Nuutesmaanin joukothan vallat pitämään jo. Ja me lähdettiin sitten vain menemään, niin vasten ketjua vietiin meidät ja siinä meitä kaatui sitten ähtäriläisiäkin ja jääkäriä heti noin 20 meni, kun ne mentiin. Ja sitten illalla, mutta yöllä 3 aikaa sitten, niin suojeluskuntalaiset petti ne ja meni niiden miesten vaihtoon ja vaihtomiehiä ja ne punaiset ammuttiin kaikki siihen maantien varteen ketjuunsa. Se on sellaista, kun opettamaton väki menee sotaan opetetun väen kanssa, niin se tietää, miten se on. Se on hajanaista. No, ei siellä ole mitään johtoa. Olihan se nyt nimellisesti jokai, mutta noin ei se ollut sellaista johtoa, kun sotaväessä täytyisi olla. Minkälaisina näitä piirittäviä valkoisia pidettiin? Mitä heistä ajateltiin? No kyllähän ne niitä pitivät ihmiset tietysti, jotka kotona olivat, niin kyllähän niitä aika susina pitivät, jotka oli hyökkäämässä tänne päin. Kyllähän niitä aika pahana varmaan pitivät kaikki. No kyllä ne paremmin se petomaisia olivat. Minun tietääkseni ei ne niin paljon luotettu. Vihollisiahan ne oli. Niin, joka tapauksessa. Tietää mikä vihollinen on, se on peto. – 75 vuotta sitten täällä voi sanoa, että oli sodan helvetti. Tuolta suunnasta käsin tässä 0,5 kilometrin alueelle hyökkäsi jääkärirykmentti 2000 miestä ja tuolla vasemmalla vielä ruotsalainen prikaati 350 miestä. Ja täällä oli punaiset puolustamassa konekiväärein ja kiväärein ja vielä tykistökin antoi hiukan tukea. Ja se oli, voi sanoa, täydellinen kaos. Sieltä tuli pienellä alueella 2 pataljoonaa, tarttu kiinni tässä, koska niitä ammuttiin konekivääreillä. Ja sitten valkoinen johto teki sen virheen, että heitti vielä sen 3. pataljoonan siihen sekaan. No se johti siihen seuraamukseen, että uhreja tuli runsaasti. Siinä kaatui ehkä 300 miestä ja alkoi valua valkoiset taaksepäin. Ja siinä hädässä sitten vedettiin taakse ketjuja estämään niiden pakoa ja käskettiin ensin lyödä kiväärinpelillä ja sitten vielä ammuskeltiinkin. Ja lopputulos oli se, että hyökkäävät joukot kadottivat johtonsa, sotivat täällä omin päinsä, menivät yhteen suuntaan, erehtyivät, tulivat takaisin ja koko ajan uhreja syntyi. Tämä oli koko sisällissodan pahin taistelu ja lyhyimmässä ajassa tuli eniten uhria. Valkoiset tosiaan menettivät vähintään 300 miestä ja rivistä kaiken kaikkiaan noin 1000 miestä, eli hyökkäävä rykmentti puolet vahvuudestaan. Ja myös ruotsalaiset kärsivät pahoja tappioita, koska ne joutuvat hyökkäämään tuolla aukealla. Ne kadottivat yhteyden tähän jääkärirykmenttiin, sotivat omin päinsä ja tulivat lopuksi nekin tänne. Ja lyhyesti sanoen se oli täydellinen kaos. Ne oli juuri siinä hautuumalla, niin ne oli kaikki järjestetty punakaartilaiset, että ne oli kaikki niin hautakivien takana, että se oli turha yrittää ollenkaan. Kyllä se oli kova. Niin minä olin silloin Messukylän kirkon tornissa ja sieltä johdin itseeni päin tulta siihen taisteluun, missä minä oletin, että punaiset ovat. No eihän sitä
paljon päässyt mihinkään. Se oli niin kova vastarinta, että siinä täytyi uskoa kohta, että kun oli joka kiven takana mies siellä ja niitä tuhansia, että se nähtiin kohta turhaksi, ettei ruotsalaisethan sinne hyökkäskaan, ruotsalainen prikaati, ja ne lyötiin kohta takaisin sieltä. Joo. Ja hyökkäyksen maastollinen tulos oli sangen vaatimaton. Siis se koko hyökkäys vei valkoista sotavoimaa vain muutamia satoja metriä eteenpäin. Se päättyi tuolla tämän Kalevankankaan reunassa. Siellä oli sairaala ja sitten tuossa venäläiset kasarit. Siihen asti päästiin, sen takana oli aukea ja taas konekivääri ja sen yli ei enää menty. Kalevankankaan epäonnistumisen jälkeen Mannerheiminkin asema horjui hetken. Saksalainen eversti Auswelt laati uuden hyökkäyssuunnitelman ja huhtikuun 3. tykistö ampui kaupungin tuleen. Yöllä 36 putkea tulitti kaupunkia 3 vartin ajan. Kaikkiaan 126 rakennusta tuhoutui ja alun 3000 ihmistä jäi ilman asuntoa. Raivokkaan hyökkäyksen luonteesta kertoo se, että esimerkiksi tässä rakennuksessa surmattiin yli 50 vankia ja tässä rautatieläisten talossa ja sen läheisyydessä ammuttiin 150 antautunutta. Sitten takapihoilla ei ole ulkomaanvaltojen konsuleita. Niitähän oli siellä kaupungissa ainakin 3 kappaletta, joita juuri käskettiinkin varoa. Taikka varoa, että eivät se saa väärää käsitystä tästä touhusta. Mutta takapihoilla ei ollut tällaista kontrollia ja siellä sitten syntyikin ruumiita porttikäytäviin hirmuisia määriä. Siellähän oli paljon kansalaisia miehiä, jotka olivat piilotelleet siellä, missä he olivat piilotelleet, etteivät joutuisi punaisten työkomppanioihin ja niin edespäin. Ja nyt he joutuvat sellaiseen tilanteeseen, että oli pelättävissä, heidät tulkitaan punaisiksi. Ja tästä syystä he koittivat ehtiä asioiden edelle, huusivat ikkunasta eteneville valkoisille joukolle, heittäkää meille kivääri, heittäkää meille ase. Me tahdomme myös osallistua tähän. Ja niin nenäliinasta tekivät sitten hiehatunnuksen ja ottivat sen kiväärin ja rupesivat sitten siellä lähiympäristössä ammuskelemaan. Siis todistaakseen, jotta heitä ei pidettäisi punikkeen. Kuka ilmi annettiin, hänet ammuttiin. Ketä sormella näytti, se meni. Se oli sanontana siellä. Ja esimerkiksi siellä tapahtui laajasti, että talonmiehet, jotka olivat uskollisesti palvelleet punaista valtaa, niin nyt sitten peloissaan ja oman henkensä lunnaiksi rupesivat vielä uskollisemmin palvelemaan nousevaa valkoista valtaa. Ja he kertovat, ketkä talossa on punikkeja ja niitä haettiin sitten pihalle ja muutama sana kuulusteltiin sen jälkeen seinää vasten. Yksi siinä oli vielä sitten suhtautuminen, joka on erityisen traaginen ja mystillinen, suhtautuminen naiskaartilaisiin. Ja mikäli tiedän, niin ihan tällä Tampereella, ainakin niiden naiskaartilaisten osalta, jotka osallistuvat taistelutoimintaan, jotka eivät olleet huoltoportaassa, niin teloitusprosentti oli keskimäärin suurempi kuin mies.